No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttoloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää video on hyvää viikonloppua. Joo, nyt on sitten tämän viimeinen livepäivä siirretty huomiselle. Mä en enää jaksa livettää. Itti tulee kello 19 reikäleipä, mutta en mä. Jakso. Kun mä olen tehnyt jo 5 liveä, niin... Tai no... YKK, ne... 4 liveä! 4 liveä! Ajatellaan, 4 liveä! Eikö se tällä päivän riitä, se 4 liveä? Huomenna taas jatkuu livet ja... Joo. Nyt on sitten videoiden tekovuoro. Tällä kertaa. 4. live oli toi päikkärin live. Joo. Olin tänään tämän päivän viimeinen live. En enää jaksa livettä. Tai no, niin. En vaan jaksa enää. Joo, täytyy videoitakin nyt välin tehdä. Kerta olen luvannut joka päivän tehdä videoita ja liveitä tänne YouTube-puolelle. Näin on. Mä en ihan suosiolla siirtää. Jättää huomiselle jotakin. Niveit. Joo. Joo. Viimeinen, tämän päivän viimeinen live oli siis päikkärilivet tai päikkäristriimi. Näin on. Joo, hyvää viikonloppua. Huomenna menen tätille. Joo. Huomenna on sellainen suunnitelma. Huomenna yritän mennä 2 kertaa tätille. Sitten olisi tullut jo 3 kertaa.
Joo. Sammo. Tilaa mun kanavaa huhtikuun kunniaksi. Että missä mitä videoita kun tilatte kanavan. Ja laita ilmoituskellon päälle. Joo.